Hei sulvi, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa Miisun Merkaarin pariin! Jälleen kerran, siinä on meidän ratsu nimissä on kilvet. Mitä vittu? Hei vittu oikeesti! No tämä oli nyt ihan yllättävää ja perseestä. 3 päivää! Haista paska! Ei voi olla totta, siis miten tässä näin kävi? Heti vittu vankilaa. Oikeesti mä en päässyt nauttimaan... nauttimaan niinku mistään. Ei voi olla totta. Mulla on fatikuet ihan niinku... Mitä mä täällä nyt teen? Mä kuolen janohon. No oikeastaan se haittaa. Siis oikeesti mä voin ihan hyvin kuolla tänne. Mulla on 3 päivää vankilaa jäljellä. Ja... Siis oikeesti se fleetari, no mulla meni nyt vähän kuppinuri sen kanssa ja tuli sitten pamautettua sitä, mutta en mä nyt usko. Mä ajattelin, että mä pääsin edes kotiin, mutta ei, täällä ollaan. Kuuntelemassa näitä samoja hitaita, mikä vittu se on joka puolella. Päästäkää mun pois täältä. Te pidätte miltei syytöntä miestä. Hei, joku yömies nussii mun satsuman, sinne jäi avaimet virtalukkoon. Joo, täti saattoi sen sairaalaan. No, mä kuolen täällä janohon. Pääsenkö mä tätä pois, jos mä kuolen? Olispa aika kamala paikka. No siellä jo puinen veturikin soi. Ei, kun, onkos tää puinen veturi? On tää puinen veturi. Joo, puinen veturi soi jo valmiiksi, tietää, että... Lyö päänsä kiveen, lyö päänsä lattiaan harmaaseen. Tää on mun mielestä törkeetä, te tapatte miehen tänne vankilaan. Te tiedätte, että mulla on kauhea jano ja te ette tuo mulle juotavaa ja te tapatte mut tänne. Hirvittävä tuota niin Perejärven virkavalta. Saatte saatanan kusipäät syytteen tästä. Ei päästy nyt toteuttamaan muorin toivetta ja etsimähän morsieltä tältä kylältä. Vankilahan kuolla. Henki lähtee, jos ei juo vessanpöntöstä tai omaa kustansa. Siihen minä en alennu. Minä en omaa kustani juo. Tässä auto odottaa tässä hitaasti kuolemaa. Hän ei oo koskaan käynyt, että lentää vankilahan ja jää ilman eväjiä. Yleensä on aina saman tien suikattu evähät laatikosta, mutta nyt ei. Eikö tätä mitään kautta pääse niinku livahtamaan sellainen pihalla? Tulo pissa sänkyhyn. Saakaa sitä lisää penaltia. Nyt se henki sitten lähti. Epäselvissä olosuhteissa, miten olisi ollut vaikka siihen, että te ette hoitaneet vangille juotavaa. No ne, on täällä paljon kivempaa täällä ulkomaailmassa tuota ne. Ja lähtipä jano ja nälkä ja kaikki sun muut. Mä mietin tässä justin, että mitähän mä tarvittisin, tarvitteenko mä yhtään mitään. Voin mennä tosta vielä pulmuset ja hiivan. Ja satsin mehutonkkia, että saa sille yhdelle Hermannille taas tavaraa. Mulla vaan rupeaa oikeasti rahat kyllä olemaan. Niin. Joo, lähellään tuo. Ei se nyt mitään pupia aukase hei muuten. Mulla on tässä peli kesken. 50 koneeseen. 50 myllyyn niinku aina. Läsen jonain päivänä saatana antaa sen. Täyspotin. Ei mitään. Anna. Ei. Nyt ui kun lähellä. No niin, nyt tulee rahaa. Ei saatana. Onpas harvinaisen paskalla päällä. Teimo, tää sun kone on rikki. Ei ollutkaan.
Ei ollut, ei mitään hätää. Ei se anna mitään, come on. Tää melkein se 50 ottaa alas, nyt tulee. Ei, anna nyt kato jotakin. Kato isoja voittoja. Markan kuvia, noin. Näyttää paljon paremmalle heti. Markkaa tauluun. Eikä mitään. Nyt. 95 Teimo. Satku. Nyt. 15 Teimo 105. Nyt. Tosta noin. Sitten markka molemmin puoli. Kyllä, ja kyllä! 25 vain. Että kun lähellä. Nyt Teimo. Ai. Kauppareissu maksussa. Nyt on kovalla tuulla Teimon kone. Et sä nyt sitä pupia aukase vielä. Pysy siellä tiskin takana nyt vaan. Tai mene aukasemaan se pupis, mulle on ihan se ja sama. Mitä teet? Katokas, sieltä. Nasahtaa. Hai! Ei, satku alas. Musta tuntuu, että nyt päästään vielä 200 hyvin pian. Ai, 130. Saispa suuremman panoksen. Pelaisin. Mutta kun ei, niin ei. Hei, markka tuonne. Noni, nyt. Markka. 2-5. Come on! Voisi antaa parempiakin rivejä. Nyt nuo rumat naamat tuonne. Viimeinen ruma läsi. Ei. Nyt on... Pierkelee. Markka. Vähän semmonen... Tiedättäkö semifiilis, että mä lukitten tonkin? Ei vitun Esko Aho. Mulkku jätkä. Eskohan naamainen tuli sieltä. Nyt tää meni ihan perseelleen. Se no nyt. 175. 150 alas. Saadaanko nostettua potti 200? Nyt on niinku, nyt kun olis kuulkaa tuplaus, niin olis poikaa sieltä 175. Ai että. Markkaa tiskihin nyt vain. Otetaan sieltä se varma 15. Mutta rumia naamoja on pelikone täynnä. Oneen. Sieltä tärähtää. Oone, keitti. Oo, nähellään tuus. Oli hyvä reissu, hei. Kannatti kuolla vankilassa. Aina yhtä positiivinen juttu, että kun pääsee kuolemaan vankilassa, niin sitten... Tänään on vähän huono päivä. Ei pääse... Oho, kun kiertää. Ei pääse varsinaisesti tanssilavallekaan ollenkaan. Sitten pitäisi lähteä kotiin. Mulla ei oikein mitään ideaa tälle päivälle. Niinku oikeasti yhtään mitään ideaa. Mulla ei oikein mitään sillai niin sanotusti tekemistä. Mun pitäis hakea se heinäkone tai se... Mikä se nyt on? Mikä heinäkone on, kun se? Se! No on se nyt heinäkone, puhimuri! Se mun pitäis käydä hakeessa. Mutta ei mulla sillä lailla niinku muuten on niinku yhtään mitään niinku ideaa muuta kuin, että ajellaan tästä nyt kotia ja tuota niin... Laitellaan vaikka joken kiljupulloon.
Tuskin se valmista on, mutta laitetaan ne siltikin. Viedään sille keskenkään. Mutta se on sen verran juoppa jätkä, että se vetää ne kyllä. Tai muuten kulkee. Aivan hulluna. Rahaa pitäisi kyllä päästä ansaitsemaan johonkin kohtaan. Nyt on niin, niin huonosti rahaa, jotta ei siis... Ei mitään ituota. 725. Toisaalta... no en mä tiedä... Tietysti tähän rytkäleeseen, että tässä on kaiken näköisiä osia, niin se olisi tietysti vähän se, että mitä tässä tarvittisi. Se kierrosukumittarin löytäminen olisi aika kova. Mutta kun mä en siis kuollaksenikaan muista, missä se on. Siis mä tiedän, että se on siinä, mä muistan sen, että se on siellä alueella, siellä... Siis silloin joku se kommentoi mulle tuonne kommentteihin, että se on siellä crossiradalla. Ja mä muistan kyllä, että se on siellä, muistin saman tien, että se on siellä crossiradalla ja siellä oli joku muukin osa siinä vieressä. Mutta sitten se kohta, että missä se siellä on, niin ei niin voi mitään muistuta. Se oli joku, mä muistan, oliko siinä vettä vai? Eikö, siis jotakin niin kuin sellainen... Hämärästi muistis, että siinä olisi ollut vettä, mutta sitten mä rupesin miettimään, että onko siinä, voiko siinä olisi olla vettä missä. Onhan siinä. Tuossahan on hetikin vettä. Käydäänpäs kattoos. Onko se siinä? Ja tuollakin on vettä. Onhan se vettä, mutta kuinka paljon. Olisikohan se ollut jommas kunnassa noissa. Tätä mun muistaakseni viime kaudellakin käytiin katsomassa varmaan 400 kertaa tätä saatanan samaa juttua, eikä ikinä löydy. Mulla on semmonen hämärä tunne, että se on täällä. Sellainen ihan niinku sellainen tosi hämärä muistikuva, että olisi täällä jossain, mutta saatan olla kyllä pahastikin väärässä. Ei ainakaan täällä näy. Ei täällä oo. Ei muuta kuin seuraavalle vesipisteelle. Olisiko se ollut tässä keskellä jossain? No niin, nyt mä oon taas niin hukas, että mä lähden kohta kotiin ja en mä jaksa etsiä. Mulle on ihan se ja vitu sama. En mä sitä kierrosukumittaria tarvitse. On paljon parempi tuo kello. Minä ajan kierrosaikoja, en kierroslukuja. Sovitaan niin. Vittu, mulla on hyvät jutut. No niin, sit mennään. Seuraavalle pisteelle. Että jos on tuo. Täällä nurkassa. Ei täällä mitään oo. Kuljen nyt saatana. Louskutes. Katsotaanpa sit tästä vielä. Joo, lämmö pysyy. Hyvä homma. Ei täskään kyllä mitään näy. Ei täs kyllä mitään näy. Ei täällä mitään ole. Kierretään vielä tuosta toisen kautta. Tai mennään vielä tuonne toiseen päähän. Ei tässä ole. En mä jaksa etsiä. Yhtä persestä joka kerta, kun en muista. Mä oon vähän tää niinku tarkoitettu tää Rossirata niinku tällä autolla, että vedettää sama hulluna. Tuoskin on vettä. Ei se kyllä tos ollut. Siis mulla on ihan sellainen jännä mielikuva, että se olisi ollut jossain tässä keskialueella, mutta kun... ei muista, niin ei muista. Olisiko se ollut täällä jossain?
Mä nopeasti katsotaan tämä. Tämä tästä, tämä. Tämän lätäkön ympäristö. Itälokku. Ei, mitä helvettiä, hei. Hei, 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 hei. Oho! No tämä oli varsinainen yllätys. Mitä helvettiä? No, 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 no. GT Satsuman osia. Hei, tää oli oikeesti positiivinen yllätys. Jumalauta. Siis nyt oli hyvä löytö. Siis kannatti pysähtyä. Kannatti pysähtyä. Mitä tätä löytyy? Onko tää nyt se kierroslukumittarike? On. Siis täällä, siinä on valokki päällä. Nice. Se ei tarvitse virtaakaan. Meillä palaa valot. Aivan chikamahtavaa. Ja sitten siellä on vielä se keskikonsoli. Mutta hetkinen. Sehän, tämähän ei ole siis Satsuma. Eiku, onko tää se GT Satsuma raato? On vissiin. Okei. Okay. Saako tästä muuten fleetarita rahaa? Tietääpä ainakin hakeessa, jos saa. Siis mä löysin ne kaikki, mitä mä etteen. Aivan vahingossa, aivan täysvahinko. Ja toi autoraato, niin se oli upea, upea löytö. Noni, sit voidaan jatkaa matkaa. Nyt päästään kotiin. Tää oli hyvä. Tää oli tosi hyvä. Auto taas vähän valuu, ei se haittaa. Ään saatana kuule. No tämä alkas niinku positiivisesti heti. Mikä putos? Putosko koko putki vai? Miten vittu tää on todellista? Ei jumalautaa. Niinku, terve. Voitko mennä paikalle sinua? Miten tää on niinku mahdollista, että koko helvetin putki putuaa tuo? Pieni möykky, niin on ihan satana rusetilla taas koko helvetin romalle. Oniin. Vittu. Tää koko aika liikkuu tämä auto vielä. Tosi ärsyttävä yrittää saada jotakin tehtyä. Onneksi on Kalux Toolbox mukana. Muuten ei tulisi taas tästäkään hommasta yhtään mitään. Olisi putkinut kuinka mulla. Nyt se olisi niinku oikee. Sitä ottaas noin niinku kiinni. Ja sitten se laittaisi tonne noin. Niin se pitäisi sinne mennä. Jostakin ihmeen asennosta. Mutta jos se nyt haluaa kaikkia ruokapussia ja kaikkia muuta ihmetellä. Come on! Mene kiinni. Nyt vaan jotenkin sinne. Mua ei kiinnosta. On niinku. On kyllä niin voittajan fiilis taas. Voi vittu. Oikein niinku. Kun voi vitut. Niin voi vituttaa. Eihän tämä nyt jumalauta mene tänne niinku ollenkaan enää. Ai saatana. Se sen yhden kerran sinne meni ja sit kippas saman tien. Tai putos saman tien. Mennään sitten toi putki autos ja äänenvaimennin autos. Laitetaan ne sitten kotona ehkä joskus kiinni. Polttava putki tuonne takapenkille, ei se mitään haittaa. Äitä hyvä tulee. Meni kyllä taas niinku niin mallikkaasti, että aivan täpinöis ensiksi, että saa hyvät osat ja sitten se menee tähän.
Jotenkin tuntuu, että mä en kuule enää mihin. Ääni vain valtaa kabiinin hyvin myrkyllisesti. Äkkiä poistaa. Onhan tästä taas ollut reissu. Kyllä mä tämän vielä katolleensa täällä sodatiellä saan, ihan varmasti. Se on ihan semmonen tunne, että kohta lähtee. Mutta täytyy sanoa, että tuo GT-satsuman maski, niin se on mun mielestä tosi ruma. Mun mielestä se on niinku... Se on paljon rumempi kuin toi tavallinen kromimaski. Se ei ole niinku semmonen kiva, kun se tuommoinen vaan mattamusta. Se ei anna mitään sellaista säväytystä autoon. Se enemmänkin vie sen kaiken säväytyksen tästä törkiän näköisestä kiposta. Saa varmaan, kun on tehnyt savekvitit, niin sitten saa tottuun kiinni. Pääasia oli kuitenkin se nyt tässä tänä päivänä, että kun mä saatu katsastettua tämä auto, kun mä melkein kesti katsastusasemalta kotiin. Mutta se, että tämä kesti katsastusasemalle, niin se oli jo niin kuin iso suoritus. Nyt pitää kyllä ajaa kieli keskellä suurta hyvää ja räpsyttää tuo arska, joka silmiin terve. No niin, menihän sinne puuttuun kanssa piilottamaan. Hyvin pysyy siellä, ei mitään ongelmaa. Ja nyt tästä mutkasta pitkäksi, kun ei ikinä muista jarruttaa tähän. Tähän ei osaa niinku jarruttaa tarpeeksi voimakkaasti. Mikä vittu tossa oli? Kasko joku ripustuksen vääntynyt paskaksi. Mitä helvettiä? Sen verran kyllä nyt tönää sieltä. Kyllä hyvä, kun tästä autosta hävisi kyllä ihan kaikki voimaa. Olis kai senämulkku jo niin menettänyt sen korttiin sen pikkuhiljaa. Ei sillä ole ainakin hiasa pihassa. Mitä kattoo? Mitä vittua täällä tapahtuu? Oikeesti. Onks toi pukki, kun sottaa, menee varmaan vähän lattian läpi ja tuonne johonkin. Hevon helvetti. No ne. Ovi auki, saatana, mulla on jano. Ai, mulla on tää turpotarra. No, mitä? No, tarvitsä parkkua vai painaa? En mä sitä tarvitse. Ota tästä. Mikä? Sä voisiks toi palauttaa ne sitten tänne pihalle. Pihalle, kun mä tarvitsen sitä. Mä tarvitsen sitä nyt. Jossain kohtaa. Joo, jos et saa hakenut sitä ennen aamua, niin... Tai jos se on tossa vielä aamulla, niin me käydään tankkaamassa sinne vähän. Tehdään susta työtä mies.
uskaltaako tällä enää ajaa edes kotiin. Helvetti, tuossa on tuossa hyvä oja, niin pitää mennä tähän. Sellainen päivä tänään. Mitä, mistä lähtien tän on ollut takapi toinen? Näin. Nyt mulle piisaa. Kamala reissu taas. Ja äkkiä juopotellaan. Törsti pois. Se oli nyt sellainen päivä Geshelin perällä. Mulla ei oikeastaan sinänsä ole niin kuin mitään muuta tekemistä nyt. Sinänsä. Tää on muuten tullut valmiiksi. Nämä mä voin tästä täyttää. Oikein muuta tekemistä mulla ei sitten oo. Tästä saadaan nimittäin huomenna rahaa, kun mennään käymään siellä tuota niin jokella, ja meidän pitää mun tietääkseni hakia tuota niin siihen puimurihin löpyä. Niin. Se on ihan sitten, saadaan vähän rahaa siihen ja näin, niin se tulee hyvä homma. Tuli hyvä kissi. Ja onneksi otin muuten sitä sokeria. Saa heti pistää juopolle uudet mämmit tuleelle. Koska harmittaashan se nyt, jos en olisi ottanut sitä sokeria ja hiivaa. Häh? Se mitä vittua? Ei, onhan siellä nyt vaikka kuinka paljon. Ai, täällä oli jo valmista kiljua. Miksi ei kuulu ääntä? No se ei varmaan vain nyt sitten kuulunut se ääni jostain syystä. No ne, nyt kuuluu. Sitten haetaan se pussi tuota autosta. Mihin ne liian sitten ikinä onkaan. Siinä. Sitten pitää juoda tuota saatanan hirvittävää mehua taas. No niin, tyhjää kaikki nyt vaan siihen pöydälle sillä hienosti. No ne, näin. Sitten juisea naamahan. Ja blub blub blub. Ja lisää juisea naamahan. Ja blub blub blub. Sitten vähän juisea naamahan. Otin mä muuten hiivaa ollenkaan, otin. Noin. Niitä pitäisi olla nyt kaiken järjen mukaan 18 purkkia, että siitä nyt varmaan jää itselle semmonen kaksi purkkia, mitä tota niin, pitäisi sitten tuhota tuolta, että saisi täytettyä sitten täytähän. Se on hyvä, kun tällä tiivistöllä lähtee niin mielettömän hienosti toi nälkä. Ei ole nälkä, kun vetää mehutiivistettä ihan hulluna. No niin, ja kusikin pyytää. Olikos tää nyt viimeinen? Oh. Pitää juoda sekin. Paska-auto. Säätänä. Kyllä susi huono auto. Niin melkein tosiaan juo nyt tuon loppukiljun tuolta ja heräilöö sitten. Jäikö sinne vielä? Jäi vissiin yksi satsi vielä, niin vetää tästä vielä tän kiljun ja Jaa. Sitten nyt se on varmaan tyhjä. Aika lailla.
Joo, se on hyvä. Maista kusta tulee jumalalta aina vaan. Kumma mies. Muuten hyvää kiljua. Täytyy sanoa. Täytyy sanoa, että on muuten erinomaista kiljua. Pikkuusen viertää päässä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi ja hiiva, seitsemän. Ja sitten mennään tuonne pesuhuoneeseen ja lätkästähän tota niin, sanko täyteen vettä, niin on siinä sitten. Kyllä se sinne menee. Eikö se meekin? Aika lailla. Aika hyvin se sinne menee. Kauankin se kestää saatana täyttyä. Se on hyvä vetää. Tässä kerkiää vetää hyvin tupakan. Tupakan tässä odotellessa. Ai vittu, mikä päivä. Joo, ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Sitten Jokke soittaa taas kauhea vapina helvetti aamulla. No niin, joko se olisi täynnä. Onhan se. On hyvä siinä. Sitten viedään se varovasti tuonne ilman, että mitä ihme härdelliä tapahtuu, että sitä kännis kaataa tähän johonkin. Sä laittas, ui, en tiedä mihinkä sun menossa. Mitäs nyt? Noni! On se. Meikäläinen kiittää kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa. Moi sun merkaaria ja oikein hyvää päivää kaikille. Moi.